Annetaan kiviä puroon ja yritetään tehdä sitä semmoinen, että uhanalainen taimen pääsee sinne taas kutemaan ja poikaset pääsevät kuoriutumaan ja luodaan niille piilopaikkoja, missä ne voivat piilotella sitten saalistajilta ja voivat sitten paremmin siellä hengissä. Tämä on stream huomenna Areenassa kello 14-18. Markkusipi, vielä sellainen huomio, että kaikki luonnon pelastamisessa tehtävät toimet eivät ole päivän vaikeita tehdä tiiksiä minulle tai muille. No ei, se on ihan näin, että usein riittää se, että jättää tekemättä. Ja jos luo oikein laiskutella ja olla luontoystävällinen, niin mitä muuta voi jättää nuorta myöhinkään? Voidaan ne ehkä kerran kesässä, kun oikein kovasti sattuu silmään, mutta muuten niin se on ehkä yksi keskeisimmistä asioista laiskuttaa. Älä tee mitään. Toki voit putsata linnun pöntö siinäkin päällä hyvin vähällä. Voi, jos ei voi nurmittua, niin voi isuttaa kukkia. Toki voi ottaa, jos haluaa sitten vähän ekstra, kun haluaa ilmoittaa kaikille ennallistumisleireille. Thank you.
maksaa veroja. Minäkin tekee maksaa veroja. Puolelta on pitänyt mennä viikon Thank you.
kisafirma konkurssiin. Mä nyt on sun määrä, että
aivan koiran pääsee tuonne puuskumaan noihin meidän maalimiehen ja saa sieltä vähän herkkuja. Ja hän sitten myös ymmärtää sitäkin koiran vähän, että kun ihminen menee kyykkyyn, niin hän on siellä sitten niin sanotusti piilossa. Me ollaan vaiheessa noiden koulutuksesta hetkellä, että nyt ehkä saa suunnitelman, että miten mä haluan lähteä sitä täällä oikeasti tämä pelastuskunnan toiminta niin vaikuttaa just sotilaatoimintaan. Hyvä. Tosi hienosti. Mitä? Moi! Mitä? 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 Mitä?
paljon, että pitäisi Tämä on niitä metästyksen reppaa.